Näytäpäs vielä mitä meillä siellä on. Elikkä tässä on nyt CD-levy. Tällainen, siinä on jotain. Se on normaali CD-levy. Pitäisikö se pistää... Ei kun se onkin nyt oikein. Joo, elikkä näin. Kytkemme virran. Asennamme kameran. No niin, jatkakaa. Jaa, tämähän on erittäin interessanttia. Sangen. Tästähän saatais jouluvalot tehtyä nyt CD-levystä. Säkenöi. Joo. Kirjallisesti. Se levy poltetaan. Joo. Mikä on musiikkiaiheena. Se on kyllä DVD-levy, mutta ei se haittaa. Tämä mikroaaltouuni lukee kaikkia formaatteja. Ja polttaa myös sitä myöten. Tarkastamme kytkennän. Siitä tuli kaunis. Joo. Se on sangen uuden aikainen. Hyvä kakku. Se on pritskahti. Sitten seuraavaksi voisi ottaa CD-asemaan se. Niin. Soittaskohan se? Mitäs seuraavaksi kytketään sinne? Tuli sähkön haju. Mitä kytketään? Mitäs? Pistetäänkö meidän energiasäästölamppu? No kokeillaan. Joo.